suomalaiset ovat peruneet tulonsa ja Finnair ei lennä Kajaaniin. Ne on kotimaisia matkailijoita pelkästään ja hyvin vähän porukkaa, että normaalitilannehan täällä on se, että lentokentälle tulee Kajaaniin 20 henkeä ja me haetaan ne sieltä ja ne on täällä sitten niin kuin meidän hostissa ja sitten viedään takaisin kentälle ja se viipymä on 3-7 yötä ja nyt näitä porukoita ei ole yhtään. Joo, eli niin kuin tähänkin alaan niin korona on vaikuttanut, eli mitä suomalaiset ihmiset voisi tehdä, niin ne voisi harrastaa nyt kotimaan matkailua sellaista, mitä ne ei ole tehnyt ja tulla esimerkiksi katsomaan susia ja karhuja tänne. Joo, nyt on ollut silleen luksusolosuhteet, vaikka meillä on muutamia kojuja, joita sanotaan luksukseksi, kun siellä on erilliset vessat ja sängyt, mutta niitä on todella luksusta suomalaisille harvoille, kun saattaa olla, että on yksi henkilö yhdessä kojussa, kaksi toisessa, yksi toisessa, kaksi toisessa ja 50 kojua rinnakkain ja jokaisella on oma koju. Yleensähän ei voida sijoittaa sillä, että esimerkiksi 8 hengen kojussa olisi yksi henkilö, koska on porukkaa niin paljon, että nyt on niin kuin tilaa ollut mahtavasti, että ne, jotka ovat päässeet, niin saavat nauttia siitä väljyydestä.